Kauan sitten muuan seikkailija törmäsi erämaamatkallaan pieneen keitaaseen. Skotlannin karuissa nummien ja vuorten peittämissä erämaissa ei oltu ennen nähty vastaavaa. Pohjoisen palmut ja kelttien tarustoissa kulkevat keitaat elivät vain puheissa. Suusta suuhun matkasi tarut ja ajan saatossa sijainti häipyi olemattomiin. Eräänä iltana eräs skotlantilainen eräopas sattui erämaiden tarustosta ohimennen mainitsemaan, ja niin oli tarinat pohjoisista palmuista kantautuneet meidänkin korviin. Sinä samaisena iltana alkoi taas uusi seikkailu. Tällä kertaa aiomme löytää kyseiset palmut ja ymmärtää rantaloman hienoudet. No, nyt on semmonen. Äijä, kato. Mitä? Me löydettiin oikeesti aari. Mitä? Oh, päälle. Noniin. Joo. Äijät. Täällä on järkyttävän paljon näitä pieniä kusiaisia. Siis oikeesti ne menee tästä verkosta läpi. Siis tää ei pysty elää. Just lähdettiin liikenteeseen. Mulla painaa rinkka 35 kiloa, Pilvaksella painaa 35. Kartta on vähän sinne päin. Siitä me nähdään niinku määränpää ja aloituspiste, mutta ei mitään siltä väliltä. Kattoo nyt. Me vaan mennään sinne mihin mieli tekee. Tultiin tällaiseen pieneen solaan tuolta ja jatketaan vuorille sitten tonne, mutta tultiin nuotio tekeen tänne ja löytyi tällainen todella siisti puro täältä. Mä kyllä tiedän, että vuoret huijaa, mutta että näin pahasti. Luultiin tossa takana näkyy, en mä tiedä näkyykö, tämmönen pieni nyppylä. Luulen, että siinä on huippu, mutta se onkin tuolla. Ja sinne on aivan järkyttävän pitkä matka. Huipulla ollaan vihdoin.
En tiedä onko edes todellista, mutta siis tuolta äskeiseltä nukkumapaikalta ei ole montaa 100 metriä kävelty ja ollaan täällä vuoren rinteellä ja tuolla jossakin alhaalla näkyy ihan kirkasta vettä, semmonen pieni lampi ja jossa hiekkarannat. Hiekkarannat! Siinä sitä on. Oliko näillä Paratiisisaaret? No, en ihan vielä. Ei se vielä tää. Tulee Palmu. En mä tiedä. Jos on vaan tähän juuttunut kaikki voisi toimia. Tiedätkö sä dieseliä laittais? Joo. Siinä on vähän öljyä. Jostain mä kyllä niinku sain bakteereja. Mä veikkaan, että se on näistä salaateista. Salaatit on kyllä... Siis... Onks toi sitä freshia salaattia? Siis haista. Kulukaan näitä syö. No hyi ryöstöä. Ne on ihan mennyt. Täällä yksi kuori avokadoa kuin omena. Paljon te niitä laitatte? No. Vai vieläkö? Joo. No ei varmasti. No ei sitten. Juodaan teetä. Äijä, sä oot idiootti! Niin kusettaa sua! On kyllä ihmeellinen maa, kun sekunneissa tää muuttuu, tai ei sanoko minuuteissa tää muuttuu ihan hirveäksi tuskaksi. Niinku, että polttiaisia on niin paljon, että ei pysty hengittämään ja vaarmoja ja unkkeja on ihan sairaasti. Sitten väliin tää muuttuu taas ihan nautinnoksi. Ai jää. Kiipeä. Tässä ei kuulu meidän reitti kyllä. Kuka on suunnitellut meidän reitti? Äijää. Onko hiki? Juuttaa huono. Onko kellään mitään hajua missä ollaan? Onko tää reissu pistänyt ennen näkemättömille koetuksille? Häh? Oh.
pakosta alla. Ei mitään ihmettä, se video vasta nyt alkaa. Okei, otetaan uusiksi. Päivä 3. Jalat niin muusia, ettei jaksa liikkua enää yhtään metriä. Mä tän kaksinkäsin tällainen korkkia. Siis täällä niinku täällä tuoksuu ihan hyvältä. Siis tuo Mäntälässä niin ihan järkyttävän pahalta. Sitten mä pidän vaan nää hyttysverkot, mutta täällä on aika tilavaulusta. Mä hommaan vihdoin oman teltan kanssa. Nyt ei onneksi sada. Ei morte! Mitä? Oh, päällekö? Mut siinä oli suorin reitti. Emme löytäneet lukuisesta yrityksestä huolimatta haavelemaamme hiekkarantaa ja palmuja. Suuntaamme siis tuolle saarelle, jos näette sen. Tästä ei tule yhtään mitään. Painaako edes? Paina. Tässä näette mun gourmet-iltapalaa. Avataan. Viikon vuonna. Näyttää vähän pahalta. Sen takia se on täällä leipien välissä, että ei tarvi katsella. On täällä, näette tän kauniin erämaamaiseman. Täällä on nähty semmonen kuin klonkku. Se on hyvin salamyhkäinen eläin. Me ollaan metsästämässä sitä. Huomaatte, tässä näette. Kuinka tänne pakata. Se on syönyt. Huomaatte, se on syönyt ton. Näkyy, että se on mennyt tonne. Näette jäljet. Mikä se? Onko se klonkku? Että on lämmintä vettä. Mitä ihmettä? Eikö se ollutkaan klonkku? En tiedä. Nyt on actionia. Näettekö sen?
Näettekö tämän? Tämä on mies, jota kiusaavat Chiliardit poltteet. No niin, terve kaikille. Olemme tulleet tänne klonkkujen elinympäristöön, eli tänne sumuisille ja kylmille kallioisille vuorille. Näettekö? Kivet juoksentelee. Nimenomaan tämmösiä polkuja. Niin täällä pitää matalaa profiilia, koska täällä saattaa liikkuu niitä. Yleensä ne on aika valkoisia, juo paljon energiaa, niin vaaleit kuitenkin. Ne ensinnäkin tämmösiä kuvaajia. Pistäkö vähän kauemmas. Siirrytään näihin käsikamerahommiin. Toi kuvaaja nyt irtisanoutui. Päätkäät. Tosta ei kuulu tulla alas. Ikinä ei ole kaikki täydellisesti, kun alhaalla kuvittelee, että tänne ylös pääsee polttiaisia karkuun ja olisi vähän viileämpi keli. Ja sitten kun on ylhäällä, niin en mä nyt tiedä, onko tää yhtään sen parempi. Siinä on kuivattuja vaatteita ja tässä ei saa nukutuksi, kun toi tuuli tolla lailla riuhtoo telttaa pitkiä poikia. On helppo herätä, kun ei saa nukutuksi. Mitä? Kukaan ei halua tässä kelissä vaeltaa. Se on ihan varma. Laskeuduttiin vuorelta. Ja siitä asti me ollaan ollut täällä teltassa. Koko yön on satanut ja tuullut. Eikä loppua näy. Tässä on nukuttu aurinkolasit päässä. Tällainen kirkas. Aslan. Rinkka haisee siltä, kun siellä sitten röhtöön lammas. Tervetuloa tänne sateen ja sumun erämaahan. Uskomattomat maisemat. Miksi aina kun mä näen sut, niin sä oot siellä makuupussissa tolleen? Sen takia, koska täällä on ihanan kuiva ja lämmin. Tässä on hyvä olla. Tuu pois sieltä. Eikä tuu. tässä on tekemistä muun muassa makoilua. Sitten voi vähän syödä ruokaa. Vessapaperin tuunausta. Mitä täällä teltassa on tarjolla. Ulkomuistista Androidin logo kiertokilpailua. Sitten voi harpaita liikutella. Viimeisen 48 tunnin aikana on tullut tehtyä. Aurinko! Mitä? Missä? Missä se on? Ilmiä yläpuolella. Sä oot aina kun mä näen, niin sä oot siellä se vakuupussin korvissa. Mä haluun mennä tonne. Hei, ovia jauki!
Ja näin ovat urheat seikkailijat viimein nousseet teltasta, jatkaneet kohti hiekkarantoja ja auringonpaisteita. Tommosta. Meinasin lentää. Otettiin tämmöset kanaatit alle, kun me oikein löydettiin niitä meidän unelmien sand beachia tuolta vuorilta, niin nyt lähdettiin tämmöisellä ratkaisulla. Nice. Kiilataanko noi apinat nurin? Käydäänkö semmonen merirosvo taistelu? Käydään. Käydään tuon viereen ja hypätään toiseen. Näillä meloilla vaan mätkitään päähän. Ekalle saarelle melomalla ja enää ei rinkkoja tarvi kantaa. Mitä täällä tekee donitsi lattia? On suolainen donitsi. Oli hyvää päivää. Kohti luolaa. Nämä merirosvot on rakentanut tänne massiiviset esteet. Oi terve, täällä on näitä piikkipuskia, mä vedän täällä ilman kenkiä. Ai jää. Mitä? Onko valo? Ei. Näytä. Eihän tonne loppuun edes nää. Mitä? Oi. Mitä? Mitä? Heijä! Meidän tutkimusretkikuntamme on tehnyt mittavan löydön. Nimittäin mysteeriluolan, jota lähdemme tutkimaan heti kun saamme kengät jalkaan ja meidän retkikuntamme johtajan ja perämiehen. Pysty näkemään tuolla. Minkä kokoinen tää on? Tää on näkee. Kyllä se onkin joo. Mikä tuolla on? Tämmönen luola täällä. Ei löytynyt merirosvoaarteita. Arkkivihollisemme laivakapteeni, merirosvokapteeni Johnston oli käynyt viemässä meidän aarteemme. Emmekä nyt en tiedä ollenkaan, minne suuntaan lähdemme jäljittämään aarretta. Mutta intuitio sen kertoo. En mä tiedä. Makrilli voisi olla ihan hyvä ruoka. Voimakas liikkeinen kaveri. Oh joo! Oh joo! Mitä? Wow! Nyt oli hyvä! Käännetään vähän keulaa. Tota aaltoa ei kyllä halua kurkkiin korvan takaa sille ärsyttävästi. Tulee niin ankeeta videoita. Yes, just tota mä halusin. Tämmönen savunen, vähän nuhjunen. Tosi ruotoinen. No niin. Onks video päällä? Joo. No niin, otetaan siitä. No niin, onko ennen maistanut makrillia? Tuoretta makrillia? En ikinä. Maista. Oota, mene Onko siitä täällä? suusta pois ja maista rauhassa. Mä haluan tietää On tällä. niinku rehellisen mielipiteen. Joo. Tosta. Hei, sammuko tää ormi tekee?
Hei, kuulokka. Eikö sammutinko mä sen? Oi! Siis se oli oikeasti todella hyvää. Ei voi olla. Siis joo. Oi, touti toi savut. Oikeesti nyt on pakko. Pistä pois. Saisiko olla pizzaa tarjolla? Jollekin hiirelle on ainakin maistunut vähän pizza tossa. On käyty vähän meikäläisen pizzoja popsimassa. Tullaan kivi. Joo. Joo! Noustaan! Melo! Nyt! Melo! No niin, ollaan... Missä ollaan? No niin! Nyt! Olemme tulleet tänne mystiselle saarelle täältä. Täällä on näitä rakennuksia, jotain raunioa ja kaikkea. Lähdemme tutkimaan. Tulkaa vaan tänne päin peremmälle vaan tänne. Katsopas tonne. Vihje. Lähdetään katsomaan. Uskallanko mä mennä tuohon päälle? Äijä! Kato! Look at this gold! Mitä? Äijä! Täällä on oikeesti aarre! Me löydettiin oikeesti aarre! Hetkone! Siis mitä? Me saatiin meidän vihje. Meillä on kiire, koska merirosvokapteeni John Stone on meidän jäljillä. Joten äijät, tuu! No niin, tervetuloa tänne meidän purjelautalle. Tässä on tosta teltan tosta sadesuojasta viritetty nyt. Se on vähän lerpallaan. Me laitettiin tommonen lauta tohon väliin. Tää on nyt tämmönen niinku katamaraaniversio tää meidän kanotit. Tosiaan kun rupes liikaa tympiä toi niinku jatkuva toi veivaaminen. Tässä nyt vaan istutaan ja ootellaan, että hiekkarannat tulee näkyviin, että päästään sinne aurinkoon makoilemaan. Toi tuuli nyt tulee ärsyttävästi tuolta sivusta, niin meidän pitää seistä täällä kuin mitkäkin mielenosoittajat. Hyvä, kun tää on tää Mela täällä. Mela täällä liiveessä tälleen, sitten toi karbiin tulee tohon tolleen. Tähän piti vähän nyt kikkaa tämmöstä.
Joo, ei paljon naurata. Mulle on hommaa. Nyt rauhoitu. Yön pimeydessä seikkailijat ovat uupuneita. Seikkailijat ei uupu. Joo, pikkasen tosiaan tää tuuli on yltynyt ja huomenna pitäisi lähteä tonne sitten purjeet pullolla. Hyppikääs pihalle teltoista, niin tähän nuotion. Kestää niin kauan herätä. Pihoille. Mennä pihoille. Ei pihaa vielä. Paljon se kelloa? Päälle 6. Varmaan jo tässä kohtaa. Mä en niin pysty. Mä kuulin just tuolta ulkoa jotain. Mikä tauti siellä menee? Mitä se vesi siellä lehdissä, älä mun niska. Mennäänkö herra? Tältä näyttää nyt kun enää ei vaan kiinnosta. Vaikka väliin sataa. Tältä näyttää kun kiinnostaa vielä. Ja on yksi kaveri puun alle. Suolaista tuoretta Loch Shieldin taimentaa. Puolet meni ohi. Hyvä. Ei oo niin hyvää kuin makrilli. Eikä. Ei oo niin hyvää kuin makrilli. No lähes. On, no. Tässä on tää lohikalan maku. Tässä on lohikalan maku. Maistakaa ite. Siis onhan tää nyt törkeä hyvää, ei siitä mitään. No niin. Maistuuko unet täällä etelän lämmössä? Retkikuntamme urheat seikkailijat ovat löytäneet palmupuut ja mä en ikinä nähnyt palmui, mutta mä nyt olettaisin, että nää on niitä palmupuita, minkä alla kaikki makoilee. Tää on ilmeisesti se juttu. Se kamera pois. Eikö sä nääkin palmuja? Tänään sitten tullut, niin kai me vois kokeilla tätä. Joo. Testata. Kuka tästä lajista tykkää? Tää on rikottu ihan hirveetä! Ja kun nyt lähdettiin vetää. Seikkailijan silmin kivikkoranta ja tammipuu saattaa taittua helposti tarunohohtoiseksi paratiisiksi. Aika muuttaa muistot kullaksi ja pian on taas muutama seikkailija lisää kertomassa varpaita lämmittävästä hiekasta, kristallin kirkkaasta vedestä ja pohjoisen myyttisistä palmuista. Karkeat eläinten uurtamat polut vaihtuvat kuin yllättäen yhteiskunnan valmistamiin järeisiin asfalttiteihin. Erämaiden kauneus jää nopeasti taakse, mutta seikkailijoiden silmissä ne ovat vasta edessäpäin.